kuvauksena, niin mä otan irti sen. Ja... No niin. Nyt rupes tappoimia. Nyt rupes. Niin kuin vähän näyttää sen. Hei, saanko tuolta haavia lainata? Joo, mutta olkaa tosi varovaisia, se on vähän semmonen. No niin. Sitä kun vielä sais valokuva. Mulla olis kamera tässä laukussa. On se aika perkeleen pitkä. Kyllä tuo on varmaan lähemmäs. Lähemmäs 15 se on, mutta onko 14-15? Se 15 voi olla se. Tarvitsisikö koukkuun? No niin. Vähän purtu. Oh. Se eilenkin oli ihan vitu nihkeä se kala lähtee takaisin. Se haukkoi jo henkeä siihen maaliin, että kohta lähtee. Aika se lähtee tosta.